Uttason Andersson kaksikkona Lehtivuoren kanssa. Sitten Uttason. Axel Uttason tekee itselleen tilan ja ratkaisee tämän ottelun. Axel Uttason voittomaalin tekijä jatkoajalla. 63-37. KK ottaa arvokkaat 2 pistettä. Ja näillä pisteillä se avaa myös pistetilinsä tämän vuoden liigassa. Axel Uttason on voittomaalin tekijä. Se on hänelle tämän ottelun toinen tehopiste ja samoin on myös tämän liigan kauden toinen tehopiste. Siitä Uttason ohittaa Lukasin ja KK jatkaa tuota voittoputkea näissä keskinäisissä kamppailussa. Helpolla se ei tule. Saipa lyö kaiken likoon kolmannessa ja KK on ajoittain pahassakin pinteessä, mutta Axel Uttason tekee.